No sen jälkeen, kun ideoita syntyy sinne listalle, voi joskus olla kova houkutus lähteä heti tekemään siihen ideaan liittyen töitäkin, mutta aina se ei tietysti kannata. Kannattaisi ehkä vähän järjestelmällisesti miettiä, että mitä niistä ideoista viedään eteenpäin ja mitä ei. Eli tehdään tällainen ensimmäinen portti tähän väliin, koska nyt jos lähdetään sen idean perusteelle tekemään jo oikeasti työtehtäviä ja laajemmin selvittämään asioita, ihan vaikka se nyt olisi sitä sellaista oman työn ohella tehtävää lyhyttä selvitystyötäkin, niin kyllä siitäkin syntyy silti kustannuksia ja vaivaa. Eli otetaan tällainen portti tähän väliin ja me on nimetty se priorisointivaiheeksi, eli priorisoidaan, että mikä näistä sen hetkisistä ideoista on kaikista sopivin, mitä kannattaisi lähteä nyt sitten viemään tuotekehitysprojektina eteenpäin. Ja tässä vaiheessa siirrytään nyt sitten oikeastaan jo siitä ideasta tuotekehitysprojektiin. Eli alkaa syntyä tietoa siitä tuotteesta. Ja koska tällainen kannattaa aloittaa tällainen tuotekehitysprojekti, niin mieluusti tietysti vasta siinä vaiheessa, kun siellä oikeasti on resursseja, että sitä voidaan viedä eteenpäin. Jos edellisiä tuotekehitysprojekteja on menossa samaan aikaan, niin ei kannata lisätä sitä kuormaa liikaa, vaan aloitetaan sitten, kun siellä on jollakin aikaa oikeasti kunnolla paneutua tuohon aiheeseen. Näitä priorisointihetkiä nyt voi sitten olla vähän yrityksen tyypistä riippuen, vaikka 1-2 kuukauden välein tai vaikka harvemminkin. Joskushan voi olla niin, että uutta tuotetta kehitetään ei edes joka vuosi, vaan vielä harvemmin. Niin silloin tietysti tuo ideapankin ylläpitäminen on vielä tärkeämpää, että muistetaan mitä kaikkea siinä on tullut sitten edellisen kokouksen jälkeen ideoitua. Tämä priorisointi tarkoittaa käytännössä sitten vain sitä, että pidetään kokous, jossa katsotaan läpi näitä sen hetkisiä ideoita ja mietitään, että mikä näistä ideoista otetaan sitten tuotekehitysprojektiksi. Ja täällä tietysti on hyvä olla paikalla mahdollisimman laajasti porukkaa. Tuotepäällikkö sen organisoi, mutta sitten taas siellä on hyvä olla tuotekehityksen ja tuotannon henkilöstön vähintään. Ja voi olla muutakin. No, priorisointikokouksessa tavoitteena on tietysti aloittaa uusi tuotekehitysprojekti. Lähtökohtana on nämä ideat. Millä kriteereillä päätetään, että mikä tuotekehitysprojekti aloitetaan, niin arviointikriteereinä voi olla esimerkiksi tällainen riskien arviointi, eli vähän niin kuin mietitään sitä uhkien ja mahdollisuuksien kautta, että mikä näistä tai niin kuin, mitkä asiat tämän idean kannalta on niin kuin hyvin ja mitkä on huonosti. Ja lopputuloksena on uusi tuotekehitysprojekti jonkun näiden ideoiden pohjalta. Myöskin se riskien arviointi täytyy tietysti jäädä dokumentoiduksi, kokouspöytäkirja voidaan kirjoittaa. Ja tietysti voi olla niinkin, että päädytään siihen, että nyt ei ole niin hyvää ideaa, että kannattaisi näistä lähteä tuotekehitysprojektia viemään. Mutta jos päätetään, että tuotekehitysprojekti aloitetaan, niin sitten sovitaan aloituskokouksen ajankohta ja tehdään sitten siihen alkutoimia tämän tuotekehitysprojektin aloittamiseksi. Meillä on tässä nyt esimerkki tällaista Excel-dokumentista, millä voi arvioida näiden ideoiden hyvyyttä. Täällä on nyt käytännössä 6 kriteeriä, eli on tällaisia mahdollisuuskriteerejä 3 ja sitten riskikriteerejä 3. Eli tietysti niin kuin tuotteella, mitä lähdettäisiin kehittämään, niin täytyy olla jonkinlainen kysyntä. Että jos nyt lähdetään tekemään täysin uutta tuotetta, mitä niin kuin, ei ehkä ole olemassa, niin siinä voi olla, että tällaista selvää kysyntää ei vielä ole. Parhaimmillaan tietysti, jos toive on tullut asiakkaalta, niin sitten voidaan olla aika lailla varmoja, että jonkinlaista kysyntää löytyy. No, idean täytyy sopia yrityksen strategiaan, ja se tarkoittaa sitä, että joku niistä vahvuuksista täytyy sitten tukea tätä ideaa. Eli jos nyt vaikka lähdetään ihan uudelle toimialalle,
uudella teknologialla, sisältää paljon uusia valmistusmenetelmiä. Et siellä on niin kuin paljon uusia juttuja, niin silloin voisi sanoa, että se sopivuus tuohon strategiaan voi olla aika heikko, koska se tarkoittaa, että siellä on paljon riskejä, on monia uusia juttuja, jotka voi mennä pieleen, ja toisaalta joudutaan tehdä valtavasti töitä, että saadaan sitten otettua ne uudet asiat haltuun, niin silloin se sopivuusstrategia voi olla vähän huono. Tuo markkinan potentiaali sitten taas tarkoittaa sitä, että siellä on mahdollisuus tehdä liikevaihtoa tällä tuotteella. Että jos niin kun, vaikka idea olisi kuinka hyvä ja nähdään, että selvästi tällä on kysyntää, että muutama asiakas on tätä kysellyt, mutta sitten jos uskotaan kuitenkin, että ei tätä nyt saada myytyä kovin paljon, niin se voi olla sitten vähän niin kuin, että siellä on aika pienet mahdollisuudet tuon idean takana. Sitten taas on riskipuolta, eli toi niin kuin, markkina olemassa tarkoittaa nyt lähinnä sitä, että jos tätä tuotetta, tai se on uuden tyyppinen tuote, että esimerkiksi nytten niin kukaan asiakas ei tällaista tuotetta ole aiemmin käyttänyt, se on uutta teknologiaa tai muuta, niin silloin siellä olemassa olevia markkinoita ei välttämättä ole, ja ne joudutaan luoda tämän tuotteen kautta. Se lisää sitten riskiä. Tässä nyt vaikka jos puhutaan tuosta betoniporsaan korvikkeesta, niin nykyisin myydään betoniporsaita, ja tiedetään, että niillä on olemassa oleva markkina, niin tavallaan sitä riskiä, että tällaista tuotetta ei kukaan tarvi, niin ei oikein ole. Sitten on tuo sisäinen tekninen valmius, tarkoittaa sitä, että kuinka paljon siinä on uutta teknologiaa tai uusia valmistusmenetelmiä tähän tuotteeseen liittyy. Ja sitten tuo tuotteen tekninen toimivuus niin on sitten se, ihan se tuotteen ominaisuuksiin liittyen, että onko siellä jotakin sellaisia näkökulmia siinä varsinaisessa tuotteessa, että me ei olla ihan varmoja, että toimiiko se. Vaikka tämä teräksestä valmistettu betoniporsas, niin kyllä siihen nyt liittyy aika paljonkin tällaisia niin kuin tekniseen toimivuuteen liittyviä riskejä, eli niin kuin, onko se esimerkiksi riittävän painava, se riittävän niin kuin kestävä, kaiken näköistä. Saadaanko se toteutettua niin kuin järkevillä kustannuksilla niin, että se on tai pystyy kilpailemaan näiden muiden tuotteiden kanssa. Mutta jollakin tällä tyylillä esimerkiksi voidaan arvioida, että mikä idea näistä on hyvä. No nyt tämä yritys päättää, että lähdetään kehittämään tätä tuotetta. Vaikuttaa siltä, että tässä kuitenkin on mahdollisuuksia tällä tuotteella ja riskit ei ole kovin isot. Ensinnäkin tietysti tuote on hyvin edullinen, niin silloin siihen liittyen se kehittäminenkin on kohtalaisen edullista, niin pystytään sitten jo niilläkin perustein aloittamaan tämä tuotekehitysprojekti.